Tervetuloa yölauluja retkelle. Minulle tutuille lintupaikoille Kuopion eteläpuoliselle alueelle. Yölaulajat ei ole mikään erityinen linturyhmä. On vain totuttu kutsumaan määrättyjä suomalaisen kesäyön hämärässä laulavia lintuja yölauleiksi. Tämä ei tarkoita sitä, että ne eivät koskaan laulaisi päiväsaikaan. Ja tietysti myös toisinpäin, että moni aamulla tai päivän mittaan valoisella laulava lintu totta kai laulaa myös yöllä. Videon äänitteet eivät sillä tavalla ole autenttisia, mitä ne olisi tehty juuri kyseisellä paikalla, mutta hyvinkin realistisia siinä mielessä, että kyseinen laji on paikalla havaittu tai melko todennäköisesti tuommassa ympäristössä olisi havaittavissa. Äänittelyn lähteet on kerrottu videon lopussa. Niitytä kuuluu jatkuvaa tasaista, aika vaimeakin sirinää. Tasainen sirinä jatkuu ja jatkuu. Kyseessä on pensassirkkalintu. Taustaltaan kuuluu myös ruisräkän ääntä. Jatkamme matkaamme läheisen pellon laidalle. Se ruisräkkä kuuluu edelleen tuolta jostain pellolta, mutta tästä pellon ojan penkasta kuuluu aika erikoinen ääni. Se on viiriäinen, varsin harvinainen lintu näillä seuduilla. Sitten pysähdymme peltoteiden risteykseen pensaikon viereen kuuntelemaan hetkeksi viitakerttusta. Kuuntelepa tarkkaan, mikä lintu lentää tästä yli viitakerttusta kuunnellessamme. Thank you.
Se ylilentäjä oli lehtokurppa. Sillä on semmoinen tapa, että se yön hämärässä määrättyn aikaan lentää määrättyä reittiä monta kertaa ympäri. Viitakerttunenhan on tosi taitava laulaja. Sillä laulun tunnistaa tämmöistä melodisista, huilumaista, toistuvista kohdista. Silläkin on laulussa yksilökohtaisia eroja. Jotkut laulaa hyvin, hyvin rauhallisesti ja jotkut taas vähän tiuhempaan tahtiin. Jonkun verran laulussa on myös muiden lajien matkintoja. Mutta tuosta laulun rytmistä ja noista huilumaisista säkeen kohdista sen aika hyvin tunnistaa. Tämä ei ollut hepokatti, eikä tuohon vanhaan aittaan käymään unohtunut vanha ompelukone, vaan viitasirkkalintu. Se laulu on tosiaan tuommoista konemaista säksätystä, ja ei niin tasaista kuin tuo pensasirkkalinnun laulu. Siinä on myös tämmöisiä kirkkaampia, kilahtavia, korkeampia osia, mistä sen tunnistaa. Taustalla lauloi mustarastas. Seuraavaksi tästä tieltä on tarkoitus mennä tuonne Laarelman ruovikon laitaan kuuntelemaan, mitä sillä mahtaisi kuulua. Tuossa selän takana kuusikossa ääntelee sarvipöllöpoikue. Ruokko kerttunaisina säksättelee ja raksuttelee nimensä mukaisella tyypillisellä paikalla. Tavataan sitä tosin muuallakin, jopa keskellä niittyvä, jos sillä sattuu olemaan sopivaa pensaikkoa. Seuraava kuuntelupaikka on tämmöinen pellon vieressä oleva pensaikkonin kumpare. Jos ajatellaan, että Suomen linnuston niin sanottuja mestarilaulajia, niitä on varmaan aika vaikea laittaa ikään kuin paremmuusjärjestykseen. Jollekin 100 kiloa on se ainoa oikea kesän tuoja. Laulurastaan laulu on todella monipuolista, kun sitä rupeaa tarkemmin kuuntelemaan. Viitakertusta kuunneltiin äsken. Mustarastaan laulu on ollut jopa säveltillä innoituksen lähteenä. Mutta jos ajatellaan laulun monipuolisuutta ja muun muassa sitä, että kuinka paljon siinä on muiden lajien matkintoja mukana, niin kyllä tämä seuraava laji varmaan sijoittuu listalla aika korkealle. Nyt voitkin kuunnella tarkkaan, että mitä kaikkia tuttuja suomalaisia lintuja tämä
laulaa ja tässä matkii. Kuuntelemme tätä laulua vähän pitemmän pätkän. Taustalla säästää ruisrääkkä. Laulaja oli Luhta Kerttunen. Se laulu on tuommoista nopeatempoisempaa, polveilevampaa kuin mitä se Viitakerttusen rauhallisempi ja semmoisia vihellyksiä sieltävä laulu. Laulusta ne onkin paras tunnistaa keskenään. Ulkonäön perusteella niitä on tosi vaikea erottaa toisistaan. Tulimme tietä pitkin tähän sillalle ja nyt kuuntelemme, että mitään tuolta rannan kätköstä mahtaisi kuulua. Mukavasti kaikuivat takaisin Lahteen ympäröivästä metsästä nuo luhtahuitin piiskan sivallusta muistuttavat äänet. Räkäätti rastaskin sillä taustalla räksytteli. Yölaulujen retkemme on nyt lopussa. Moni yölauluja jäi kuulematta, mutta ehkä sitten toisen kerran.